Onko Suomessa liikaa vai liian vähän susia? Tämä on aiheena Noin viikon kentässä. Susi on sellainen eläin, mikä herättää todella monessa suomalaisessa vahvoja tunteita, yleensä puolesta tai vastaan. Yksi iso ongelma on ollut myös se, että meillä ei ole sellaista niin kuin neutraalia keskusteluympäristöä, vaan on todella vahvat mielipiteet. Tämä on tietysti myös hankaloittanut sitä asiaperäistä keskustelua, mitä susiin tulee. No, tällä viikolla eduskunnassa käsiteltiin kansalaisaloitetta siitä, että susia voisi metsästää kannanhoidollisesti, eli siis samalla tavalla kuin vaikkapa karhuja metsästetään. Ylläpidetään kantaa ja samalla metsästetään tietyissä puitteissa aina syksyisin. Mun mielestä on erittäin hyvä juttu, että tätä samaa kannanhoidollista metsästystä ollaan nyt sitten suunnittelemassa myös susien osalta ensi talvena, eli siis talvena 2021-2022. Täytyy myös sanoa, että silloin kun susi tulee ihmisen pihapiiriin tai syö metsästyskoiria tai raatelee kotieläimiä, silloin on menty liian pitkälle. Ei suden tehtävä eikä luontainen käytös saa olla sellaista, että se liikkuu tuolla meidän pihapiireissä ja vie ja ikään kuin myös syö sitä turvallisuuden tunnetta, mikä meillä suomalaisilla pitäisi olla, kun me omissa kodeissamme ja vapaa-ajan asunnoillamme olemme. Ja täytyy myös muistaa, että ei tämä Suomen susikanta ole niin kuin meidän oma, vaan ihan tuosta itäraja yli siellä sudet liikkuu Venäjän Suomen puolella. Ei siellä kysellä passeja tai viisumeita ja tämä monesti tuntuu unohtuvan keskustelusta. Mä oon siis tyytyväinen, että nyt tätä susien kannanhoidollista metsästystä ollaan sallimassa vuonna 2021-2022 talvella ja tältä osalta ollaan vihdoin pääsemässä eteenpäin ja oikeaan suuntaan.